soitetaan ensimmäiselle. Ja katsotaan vastaako. Vähän jormaakin jalkaa jänskättää. Tämmösiä nämä nuoret tykkää, kun vie prinssiäkin. Ei täällä oikein vastailla. Joo, ei se vastaa. Onko joulutortut hyviä vai pipariita, kun syöt? No, mä rakastan pipareita. Mulla on vähän joulutortut parempia, mutta... No... Mä tästä menen jo, että hyviä joulun odotuksia. Joo, moikka, Aida! Oikein lähtee ole Jorma, mutta... Mä sanoin, kun ne kattoo, niin sanoit, että ne ei uskalla vastata. En mäkään usko, että se on sitä. Onko kamerat päällä yhä? Mikä Jorma kakkonen täällä on? Otetaan täältä. Ite tekemä joulutorttu, että saas... Vähän haukkua. Niin voitais soittaa samalla jollekin. Se tässä joulutorttua sama. Sitten pitää muistuttaa samaa. No. Soitetaan sitten. Mun prinssiä joululahja. No. Et varmasti kyllä. Minun prinssi. Joo, me tullaan. Millä se tänne mahtuu? Eikä mahdu se, sille. Sinne mahdu. Minä lähden. Moikka. Tämmösiä nämä nuoret tykkää, kun vie prinssiäkin. Autatko mua varastamaan Teemu sieltä? Joo, totta kai. No niin, nähdään sitten Rambun tallilla pian. Mä tuun sinne. Joo. Joo, moikka! Moikka. Tarjoilija, kakao! Kyllä, herrani! Mikä toi oli? Ja sitten seuraava kisselikorva. Nyt tarjoilija hiljaa siellä. Kisselikorva. Tarjoilija hiljaa. Kelle soittelen? Jormalle. Okei. No, toinenkin Jorma. Kiva, kun on muutakin Jormia. No, ootko käynyt laskettelemassa? No, en, mutta onko... Jorma käynyt ite. Joo, on käynyt. Hyppäristä se on. Joo, parikin volttia tuli alas sieltä sit niille ja lähti muutama hammas halkes tosta ja onneksi mä tunnen yhden eläinlääkärinkin. Moi! Moikka! Moi! Kelle soittelen? Jennalle. Onks se Dream Slays? En. Voi hitsi. Täytyy sille sanoa, että tuo mun tonttulakin takasi. Mä voin lausua runon sulle. Okei. Okay. Noni. Rampon tallilla oli poni nimeltään Rambo. Ja sitten sitä vähän Anni Kampo, eikö mikä se edes on, en mä tiedä. Sitten Teemu oli semmonen, en mä osaa runoilla, mä oon pahoillani. Ei se mitään. No mä voin sitten laulaa jonkun. Laula vaan. Minkä sä laulu sä haluat? Ei ole väliä. No jos mäkin vedän se tuikki tähtys. Joo, laula vaan. Tuikki, tuikki, tähtäinen, iltaisin sua katsellen. Korkealla puistat vaan, katsot alas maailmaan. Tuikki, tuikki, tähtäinen,
iltaisin sua katseleen. Kiitos, kiitos, kiitos. Joo, hyvää joulunertusta teille sinne. Moi. Moikka. Moikka. Ihan paras. Ihana tyyppi. Jep. Nyt Ritte, vihdys te loppuun tohon, kun mä laulen. Joo. Kun te partiru.